Niin, katsotaanpas taas jotain kivaa. Eli nythän meillä ohjelma jäi siihen vaiheeseen, että meillä oli noin iteraattorit muut, mutta hypätään nyt rakentamaan tähän graafiseen käyttöliittymään vähän uutta. Eli luodaan uusi toinen tuollainen FXML-ikkuna tuosta. Annetaan sille nimeksi FXML Web View. Eli leikitään tuolla Web View -komponentilla nyt. Ja tehdään sille uusi kontrolleri, koska sitä me tarvitaan. Muusta ei väliä. Noin, ja sitten tuolla me ei nyt tehdä mitään. Nyt meillä on tämä kontrolleri. Sitten luodaan tähän meidän jo olemassa olemaan vähän tähän vanhempaan formiin, dokumenttiin, graafiseen kilkkeeseen, niin uusi nappula, josta me saadaan käynnistettyä toi uusi vastaluotu ikkuna häsmäkkä. Näin, annetaan sille ID. Tämmöset. T mukaan, niin saattaisi olla hyvä. Noin. Generoidaan siihen koodi. Eli nyt meillä on tämä nappula, ja nyt sinne pitää sitten rakentaa se, mitä siellä nyt oikeasti tehdään. Ja nyt halutaan, siis periaatteessa me tehdään täällä ihan sama asia, kun meillä on tuota täällä meidän mainin puolella. Eli ladataan tuollainen skene, mikä sitten siis ladataan tuollainen stage, me halutaan niinku tulille. Ja sehän tapahtuu näin, että me nyt ensin luodaan semmoinen tänne. Näin. Sitten mitä sinne ollaan nyt lataamassa, niin tuolta saadaan. Tää on tätä perusjavaa, että ei välttämättä niin yksinkertainen juttu, mutta saadaan täältä get resource, ja tänne me nyt sitten kerrotetaan, että mikä tää oli tää meidän resurssi, ja se on toi vastikään luotu FXML web view. Näin. Tämähän myös on, mitä halutaan näyttää tuo. Noin. Ja noin siirretään se tuonne Trycatchin sisälle, koska tuossahan tietysti voi sattua virhe, jos me yritetään ladata sellaista käyttöliittymäkomponenttia, tai mikä tuo nyt olisikaan sitten oikealta termiltään, niin jos ei sitä ole olemassa, niin tietysti virhe sattuu. No nyt meillä on kuitenkin, saadaan se tuosta luotua, eli sitten me voidaan luoda uusi skene. Ja sille tietysti voidaan nyt sitten antaa parametrina toi vastikään luotu page. Ja nyt meillä on sitten toi skene, joka me sitten, kun nyt tuolta vielä vähän, mitäs nyt painoin ihan väärää nappua.
pulaa. Eikä se sitä poista tietenkään. Sinä nyt kuuseen siitä. Noin, kun nyt typoilee tarpeeksi. Nyt päästiin oikeaan. Niin, eli nyt sitten tuo vastaluotuskene voidaan nyt sitten antaa tuolle webviewille, mikä on luotu, eli tuolla stagelle. Eli täältä me löydetään sellainen kuin setskene. Ja sinne annetaan skene. Sitä ei tarvitse enää mitään muuta kuin pistää se tulille, eli webview.show. Show must go on. Eli nyt kun katsotaan, mitä tapahtuu, kun tämä ajetaan, saadaanko minkä näköisiä virheitä. Eli meillä on nyt tämä uusi nappula täällä. Saatiin virheitä. Eli jossain typotettiin, nyt olisi pitänyt pompata se toinen formi sieltä, mutta tai formi ja formi tuo noin. Low battery. Laitetaan piuha kiinni. Jotain tässä nyt sitten. Tuolla näköjään mulla olikin iso V käytössä. Hyvä, että oli try catch. Toimisikohan nyt? No niin, nyt sieltä lataantui tää toinen ikkuna ja sehän on harvinaisen tyhjä, kun ei sinne ole vielä mitään tehty. Joten tehdäänpä sinne sitten jotain kivaa. Ja tätä me ei nyt oikeastaan tarvita, tää on nyt täydellinen. Aloitetaan sillä, että tehdään tästä ikkunasta sellainen, että tätä voidaan skaalata ihan vapaasti. Eli heitetään sinne tämmönen näin. Ja nyt me ei tarvita kuin... Jaetaan tää tällä kahteen. Ja täällä on sellainen kuin jakohommake jossakin, kun nyt muistan, että missä. Joten en nyt muista missä. No ei se haittaa. Jatketaan kuitenkin tätä nyt eteenpäin. No nyt tää on siis jaettu kuitenkin kahteen blokkiin. Jaetaan se uudestaan vielä. Tää toinen. Kahteen. Ja tehdään tänne pari nappulaa. Eli minnekään se nappulat menee oikeaan paikkaan. Siellä on kaksi nappulaa ja sitten me tarvitaan se webview tuohon ylempään. Eli ajatus on nyt se, että jeps, eli sitten no, eli täältä me lataa ja piirrä on ne nappulat. Eli tää toinen nyt latailee mitä latailee ja toinen sitten piirtelee mitä piirtelee. Nää pitäisi nyt saada tuohon keskitettyä. Menisiköhän tolla? Muutoksella. Meni. Pidetään se keskellä joka suunnasta noin. Ja nyt kun tosiaan taas tuolta saatiin tuo webview. No. Tallennetaan sitä nyt ja ajetaan Katsotaan miltä se näyttää. Ja täältä tämä käynnistyy ja nyt kun tätä ikkunan kokoa muutetaan, niin sehän ei skaalaudu. Tää me halutaan nyt saada sellaiset, että se skaalautuu. Näistä kannattaa.
ohjelma ei kaadu. Eli jatketaanpa vähän design-aukusta. Eli tämän, me aloitetaan se skaalaus, eli otetaan tuotetoimeen grippane ja sitten muutetaan täältä, että sisältö on koko ajan niin kuin elossa. Noin. Katsotaan mitä nyt tapahtuu. No niin, nyt se skaalautuu hyvin kivasti. Sats, wow. Sitten pitäisi tosiaan nyt jostain keksiä se, että miten me saadaan tämä koko muutettua. Tämä ei nyt tuosta muuttunut, mutta nyt kun me tuollaista skaalauttiin sitä, niin nythän siihen näköjään saatiin tuo prosentti, eli laitetaan tuonne 10. Onhan se voinut siitä, että se on johonkin liikkuu, mutta ei se nyt liikkunut. Näinhän minä sen nyt haluaisin. No niin, no nyt. Päästiin oikeaan nappulaan käsiksi. Ja jeps, nyt se näyttää vähän siltä niin kuin se pitäisi olla. Eli nyt pitäisi sit saada vielä näihin nappuloihin jotain fiksua. Eli tehdään tästä load button. Ja se lataa nyt sitten jotakin. Local file, se on se mitä se haluaa tehdä. Ja tänne toiseen nappulaan tää on draw button ja sen se on vaan draw road. Joo, no nythän tää olisi niinku se mitä tässä haluttiin, eli nyt jos ajetaan tämä ohjelma, niin saadaan tämä vähän niin kaatumaan. No, nyt se kaatui saman tien, koska meillä ei ollut niitä actioneita siellä mukana, eli generoidaanpa ne tuonne kontrolleriin. Lähtisikö se nyt tulille? Noin, mutta näitä nyt ei vielä näissä nappuloissa mitään ole. Eli, jotta me nyt nähtäisiin, että ylipäätänsä toi WebView toimii, niin sinnehän kannattaisi varmaan syöttää jonkun näköinen web-sivu. Ja nythän me on kokonaan unohdettu, että tällä webviewillähän pitäisi antaa jonkun näköinen tietysti ID:kin. Muutenhan se on vähän. Laitetaan sille nyt vaan webbi. Mä oon käyttänyt sitä webviewtä nyt niin monessa paikassa, etteikö sitä nyt saisi käyttää, mutta ollaan nyt näin vuoksi sellaisia, että nyt ihan tunkata samoja. Eli nyt meillä on tuo webbi tuolla käytössä. Ja sitten tässä tietysti tässä initialize-kohdassa me voidaan sinne jotakin kivaa syöttää. Eli niin kuin tuo ohjelmointiopas tässä on kertonut, niin käytetään sellaista kuin getEngine-metodia. Siltä löytyy sellainen kuin load, ja sinne voidaan ihan suoraan syöttää jonkunnäköinen string, eli urli. No, sinne sitten syötetään. Tämä nyt haluaa siis kaikki nämä litanet alkuun, koska se ei osaa vielä parsia niitä sen helpommin luettavaan muotoon. Ladataanpa se nyt. No niin, me saatiin siihen yliopiston web-sivu. Ja nyt koska tämä on skaalautuva tämä ikkuna, niin toi myös toi web-sivu skaalautuu. Ja kuten huomataan, niin nyt se ei skaalautunut tarpeeksi. Eli täytyy käydä tuolla vielä vähän säätämässä näköasetuksia. Ja tässä meillä nyt on ihan simppeli web-selain yhdellä rivillä koodia, niin sellainen. Eli kun se ei nyt skaalautunut tarpeeksi, niin olisikohan meillä tuolla olemassa. Max height, ei täällä mitään tuollaista pidä olla.
Tossahan oli nyt se, mitä mä etin tätä, mistä pystyy käsin määrittämään tuon prosentin, mutta me oltiin nyt määritetty se tohon, ja kun laitetaan sinne siihen prosentiksi vaikka 90, niin ja sitten siinä ei ole mitään. Noin se voisi olla tota. Olisikohan se nyt semmoinen, että se pelittäisi vähän fiksummin. Kyllä, nyt skaalautuu, kun laitetaan koko ruutuun, niin homma toimii. Taas pitää varmistaa, että kyllä me täällä nauhoitan. No niin, no joo. Eli näin me saatiin sinne haettua tuo jonkunnäköinen web-sivu. No nyt ajatus on sitten se, että kun tästä nappulasta painaa, niin se lataa meille sen harjoitustuessa käytetyn tämän index.html, joka mulla nyt sitten tietysti on jo tänne ladattu. Ja sitten me käytetään sen näitä JavaScript-rajapintaa tuossa myöhemmin, mutta aloitetaan nyt sillä, että yritetään saada se ladattua siihen sitä napista se oikea tiedosto. Sillähän me nyt sitten päästäisiin kivasti liikenteeseen. Eli load local file, tämä on se metodi, mitä me haluttiin käyttää, ja taas käytetään tuota web oliota, eli siihen webviewhyn me halutaan jotain laittaa. Getenkinen on taas se, mitä kaivataan, ja taas otetaan load, mutta nyt ei syötetäkään sinne suoraan urlia, vaan käytetään tällaista kuin getClassia. Get resource. Ja nyt tähän me voidaan nyt sitten kertoa, että mikä me halutaan. Ja meillä on nyt se index.html. Ja tästä nyt sitten vielä portataan to external form. Ja nyt jos kävi hyvin, niin tämä koodi toimii. Kahtotahan. Vähän jännittää, että mitä tapahtuu. Tapahtui joku virhe. Tässä kun tätä äsken rakentelin tätä samaa, niin ihan vastaavanlaiseen erroriin päädyin, ja en tiedä mistä se johtui, koska sitten se lopulta poistui. Poistui sieltä, kyllä. Suoranaisesti en myönnä tehneeni mitään. Nyt siinä ei joku pelitä, eli pieni breikki. Eli mä nyt kopioin tän index.html:n tänne oliafxään ja sourceen. Nyt se taas sitten toimii, mutta toisaalta äsken demoillessani pystyin kuitenkin nuo poistamaan, se sen jälkeen toimii. Whatsoever! Nyt se lähtee tulille. Eli nyt kun toi lataa tuon yliopiston sivuille, kun painetaan tuosta lataa-nappulasta, niin me saadaan tää Googlen kartta tänne, mikä generoituu nyt sitten tuon Antin tekemän index.html läpi. Ja nyt me voidaan ruveta sitten piirtelemään tähän kartalle, jos niin halutaan. Ja niinhän me halutaan, eli nyt meillä on sitten tämä toinen action, eli tämä draw road, piirretään ensin pelkkä jonkunnäköinen markkeri sinne, eli meillä oli tämä näin täällä näin, jolloin pystytään johonkin osoitteeseen laittamaan jotakin, ja sitten meillä on tämä, jolla me saadaan piirrettyä tuo reitti, ja sitten tuolla pystytään poistamaan tuota. Me aloitetaan nyt tuolla locationilla, eli halutaan johonkin jotakin piirtää, ja toi on siis se komento, mutta miten se saadaan suoritettua, niin taas otetaan tietysti tämä meidän web-olio, ja yllätys, yllätys, oho,
Ja täältä löytyy nyt sitten sellainen metodi kuin execute script. No sehän me halutaan tehdä, me halutaan ajaa toi tuolta meidän index.html:stä löytyvä JavaScript-skripti. Ja nyt tää on se skripti. Näin. Ja nyt me voidaan tätä testata. Nythän tämä ei siis toimi, mutta me voidaan sitten testata. Ensin ladataan kartta ja sitten yritetään piirtää siihen. Nyt se heittää errorit, koska me yritetään syöttää sinne väärämuotoista tietoa. Lukisikohan sitä, jossa can't find variable string. No ei tietenkään löydy. Eli tämähän on nyt, piti siis olla muodossa katuosoite, pilkku postinumero, välilyönti, postitoimipaikka. Eli tähän syötetään stringinä ensimmäisenä ihan vaikkapa Skinnarilan katu 34. Sitten piti syöttää siis pilkku ja sen jälkeen 53850 ranta. Tämä olisi meidän ensimmäinen stringi. Eli tätä pitää ehkä vähän selittää vielä auki. Siis tässä meillä me syötetään tänne yksi stringi. Tämä on nyt Javalle, tämä on stringi. Ja nyt sitten täällä sisällä me käytetään tätä JavaScriptin metodia, jolle me annetaan kolme parametria, joista tämä ensimmäinen on tässä string, ja myös nämä kaksi seuraavaa ovat stringejä. Sen takia, että täällä on nyt lainausmerkit ja sitten täällä on vaan heittomerkit, jotta ne ei mene sekaisin. Eli JavaScript käyttää tässä nyt sitten noita heittomerkkejä sisällä olevaa tavaraa, ja Java käyttää sitä noita lainausmerkkien sisällä. JavaScript osaa ihan yhtä hyvin nuo lainausmerkit, mutta me ei tietenkään voida käyttää niitä molempia tässä sekaisin. No siis sittenhän tälle piti antaa jotain muutakin tietoa, eli ensin oli se osoite, sitten smartpostin muut tiedot, eli toimipiste, aukioloajat ja lopulta tuo väri. No ensimmäinen on tietysti helppo antaa se väri, eli tämä on nyt vaikka blue. Ja sitten mitä me tähän nyt halutaan syöttää, no kerrotaan, että se on auki 10-18. No katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Toimisiko tämä nyt? Jos on hirveästi typoilu, niin saattaisi jopa toimiakin. Ladataan sinne meidän kartta ja piirretään sinne jotakin. Tapahtuiko jotain? No sinne tuli sininen markkeri yliopistolle. No siellähän nyt ei kyllä mitään smartpostia ole, mutta ei se mitään. Tuosta kun painetaan, niin se kertoo, että se on auki 10-18. Semmonen homma, ja se pelittää aika hyvin. Eli tuolla tavalla me pystytään piirtämään sinne tuollainen markkeri. Mikähän se nyt voisi olla suomeksi? Tolppapaalu. Rajamerkki. No, mutta ei nyt tietysti jäädä tähän, että olisi kiva, jos me saataisiin sitten joku piirtorutiinikin toimimaan. Eli tehdään niin hurja temppu, että copypastetaan tämä tästä. Ja tyhjennetään sieltä se sisältö, koska halutaan nyt tehdä siis jotain muuta. Mitäs meillä oli täällä tarjolla? Document create path array list string ja int. Eli tällä me saadaan piirrettyä sinne tie. Ja kopioidaanpa se siitä. Tätä me halutaan nyt suorittaa. Tää on taas Javan mielestä, me annetaan stringi ja sitten se on JavaScript, jotka ottaa kolme parametria. Ja viimeinen on vaan pelkkä sen numero, annetaan sinne vaikka ykkönen. Tää oli sitten taas stringinä väri, nyt laitetaan siihen punainen. Tää nyt ei hyväksy kaikkia mahdollisia maailman värejä, Google käyttää noissa markkereissa oma tiettyjä värejä, mutta esimerkiksi sininen, punainen on ihan ok. Ja sitten tuohon ArrayListi kaivattiin, eli miten sinne syötetään. Ensimmäinen parametri on siis ArrayListi tai taulukko StringMorse. Jos me käytetään Javan perinteistä taulukkoa, niin se vaan stringinä, niin se menee tuonne sisään, mutta myös ArrayListi voi syöttää suoraan, joka pitää sisällään aloitus- ja lopetuspisteet reitille muodossa
aloituslatitude, aloituslongitude, lopetuslatitude, lopetuslongitude, eli neljä koordinaattia pitäisi syöttää sinne. No me voidaan nyt, koska se hyväksyt on R-listi sinne sisään, että tehdään siitä sitten R-listi, joka sinne heitetään. Sinne noin koordinaatit on tietysti desimaalimuodosta. Desimaalimuodossa, koska eihän muuten päästä tarpeeksi tarkoiksi. Ja nyt se täytyy vielä importattaa tuo array-listi. Ja sinne siis tosiaan tarvitsisi syöttää ne neljä koordinaattia, eli se, mistä lähdetään liikenteeseen, ja se, mihin lopetetaan, ja molemmissa on se tietysti se pituus- ja leveyskoordinaatti. Jotta tämä olisi niinku helppoa, niin mehän voitaisiin Google Mapsista hakea ne koordinaatit, mutta mulla nyt sattuu olemaan ne tässä jännästi lähellä. Eli lähdetään liikenteeseen täältä ihan Lappeenrannasta. Tämä on tarkkaa desimaalipuuhaa. 7,5 nyt NetBeans herjaa tästä, niin ensinnäkin sieltä puuttuu se puoli piste. Me tehtiin floatteja sisältävä tämä nyt ei ole floatti, nyt se on floatti. Tällaisia numeroita me siis tarvitaan neljä. Näin. Eli tämä on nyt se lähtöpisteen ensimmäinen koordinaatti ja sitten tulee toinen. Eli tämä on nyt, onko tämä nyt pohjoista leveyttä, sitten tulee itäistä pituutta. Tai jotain vastaavaa. Tämähän ei ole mitenkään mun... Okei, koskaan näistä kartoista niin välittänyt. Mutta ei se mitään, se tässä onnistuu sopivan kätevästi, niin ei sitä auta kuin käyttää. Siinä on toinen. Eli tää on nyt se lähtöpiste, tää on Lappeenranta. Sitten laitetaan minne mennään. No ei mennä hirveän kauas, pysytään siis Suomen sisällä. Mutta näköjään mennään pikkasen isompaan numeroon, eli mennään vähän enemmän pohjoiseen. Noin, tää on vähän lyhyempi. Siis noilla viimeisillä desimaaleilla nyt ei hirveästi ole tässä merkitystä. Ja katsotaas minnes mennään sitten niinku itä-länsisuunnassa, ja koska toi arvo vähän vähenee, niin näköjään mennään länteenpäin. Noin ikkestä. Ja nyt me voidaan sitten ihan suoraan tänne vaan yksinkertaisesti heittää tää. Nyt on kyllä No voi nyt rähmä pysyppäs nyt. Tuohon halutaan. No R-list nyt ollaan sen antamassa plussa piti siihen tulla. Eli me muodostetaan vaan nyt string, johon tulee toi R-list. Sitten meillä on nytkö se nyt on oikein? Mulla on muut parametrit tuossa stringin sisällä, niin saattaisi jopa toimia. Katsotaan. Tää oli nyt ykkösluokan paketti. Ladataan sinne kartta. Ja zoomaillaanpa vähän tonne. Lähdetään piirtämään. Eli ensin se laittaa sen markkerin sinne, nyt lähti sitten paketti juoksemaan. Nyt tämä on ykkösluokan paketti, niin se menee aika kovaa. Et jos on kolmosluokan paketti, niin se ei mennä noin hirveätä haipakkaa. Päästiin kutostieltä, vaihdettiin tielle numero 12, ohitetaan jo Lahti ja jatketaan samaa tietä. Näemmä kohti Kangasalaa ja olisikohan tämä paketti päätymässä peräti Tampereelle, eli Manseen. Kaching, sinnehän se meni, hieno homma. Eli näin simppeliä oli saada tuo reitti piirrettyä. Sinne se päätyi Tampereen keskustaan. Näin itkästään. Ja tää on tosiaan hieno ikkuna, kun tää skaalautuu kivasti. Kuten huomataan, niin tuohon ehkä kannattaisi laittaa joku minimiarvo. Nythän nuo nappulat häviää, jos skaalataan tätä liian matalaksi ikkunaksi. No, oli miten oli, mutta näin on.
piirrettiin markkeri, piirrettiin reitti, käytettiin WebViewtä, rakennettiin tuollainen käyttöliittymä, joka skaalautuu. Tämä oli tässä. Eli näillä päästään nyt harkkatyössä esimerkiksi pitkälle eteenpäin. Kiitos seurasta ja turvallista matkaa.